Niin, huomenta. Tässä just heräilen himassa ja mulla on tänään tämmönen vähän kevyempi päivä. Kello on jo 9.22. Mä tossa ihan just äsken heräilin ja mä ajattelin, että tästä päivästä tehdä tämän My Day-videon. Mä ajattelin tässä vähän aikaa perin läppärillä ja sitten katsotaan vähän Facebookia ja tästä sitten pikkuhiljaa noustaan sinne aamupalaa ja tehdään vähän jotain hommia kotona. Illalla mulla on sitten 6 vielä estetunti. Mä oon saanut sinne kanssa kuvaa ja niin päästä sitäkin sitten näkee. Haluatko sä ulos? Mennäänkö? Mitäs pitäisi tehdä vielä mun? Istu. Ei, pitää ovea vasten. Käydään vähän ulkoilemassa koiran kanssa välillä. Haetaan samalla puita. Täällä maalla noita puita vähän kuluu, kun täytyy lämmittää. Minne sä menet? Tule tänne. Haetaan puita. Tule. Tänne. Vähän liukasta. Tulepä tänne. Haukkuli. Haukkuli tyttää keittiössä, kun siellä on ruokaa. Äitillä on täällä työpaja. Suksi kuuseen siitä. Se ei ollut mun My Day-videolle, sori. Mene pois. En. Äiti broderaa tommosia heppakuvia. Mietitään mitä värejä me niihin laitetaan. Minkä värin on sierain? Niin, mietitään minkä värin on hevosen sierain. Niin, kello on nyt vähän yli 3:30. Mä lähdin tästä just ajeleen tallille. Mulla alkaa 6 estetuntia. Mä ajattelin, mä menen sinne ajoissa. Mä laittelen siellä kamoja sitten vähän rauhassa valmiiksi ja hevosen ruuat ja tämmöset. Tallimatkaa mulla on aika pitkä. Mä asun täällä, niin kuin varmaan huomaatte kuvasta, niin mä ajan täällä perämetsässä. On sentään asfalttitietä, mutta mulla on semmoset melkein 40 kilsaa tallille matkaa. Ja siihen mulla menee semmonen reilu puoli tuntia per suunta aina ajella. Niin ja nyt kun on työttömänä, niin mullahan ei ole muuta kuin aikaa hengailla tallilla. Mä mieluummin kyllä hengailen tallilla kuin kotona. Että tää päiväkin mennyt vähän siinä, että mä oon vaan katsellut Netflixistä sarjoja ja oon mä vähän kantanut puita sisälle ja käynyt koiran kanssa pihalla, mutta eipä siellä kotona hirveästi muuta tuu tehtyä. Mutta siis matka kohti tallia. Niin, nyt mä pääsin siis tallille. Rupeen tässä sitten pikkuhiljaa kamoja valmiista mun kaapissa tonne käytävälle ja käyn kohta hakemassa hevosen sisälle ja rupeen valmistautuu tunnille lähtöön. Nyt mulla on täällä kaikki kamat käytävällä valmiina oottelemassa ja mä sitten haen Jänin tarhasta. Siellä se möllöttää samassa nurkassa, missä yleensä aina muutenkin. Tuleeko se tänne, mennään hommiin? Tule vain, äläkä tuijota tyhmänä.
Siinä se meidän pikku punkero nyt on. Se on nyt kyllä vähän laihtunut. Ei ole enää ihan niin löysä. Täältä on alkanut vähän lähteä. Ei enää uppoa ihan niin paljon sormi. Vähän vähemmän enää. Ulkona on jotain mielenkiintoista. Oikein hyvä. No, Mira, mutta tää oli hyvä. Jatka vaan, älä häkelly. Tasainen tuntuva sinne onkin. Erittäin hyvä, Mira. Pidä tää sama laukka, mutta älä lähde muuttaa liikaa kohti estettä. Ei viivoten, vaan tällä laukalla. Tällä laukalla, Mira. Hyvä. Ei haittaa mitään. Sitten taas itse pystyy. Tällä laukalla. Iso hyppy ekalle. Odota. Oikein hyvä. Odota. Ja korjaa. Hyvä, Mira, erinomaiset hienettelee ja huikkelee. Niin mieti, että sulla on 2 ohjaa, 2 pohjetta. Ulkoavut kääntää. Hyvä, odota. Hyvä, odota. Erittäin hyvä, Mira. Ja korjaa. Nyt on tunti ohi. Täällä on jalkojen lämpärit ja hevonen sänsälyt rapsutukset ja sitten voidaan mennä karsinaan. Oi nyt. Noniin. No niin. Nyt olisi sitten ratsastuspäivä pulkassa. Kello alkaa olla kohta 8. Mä lähden ajelemaan kotia kohti. Syömään iltapalaa, kun on kauhea nälkä. Ja tällä nyt yleensä menee vähän sitten aikaa, kun varsinkin estetunnilla vähän hoitelee hevosen jalkoja ja Daniel on yleensä aina estetunnin jälkeen sillä on yön lämpärit. Niin laitan ensin linimentit jalkoja ja sitten lämpärit päälle. Yöksi niin seistä keräilen nestettä niihin etusiin. Ja sitten mulla on semmonen tapa, että mähän siis pesen suitset ja satulavyön ja sitten hypätessä myöskin rintaremmin, niin sit aina niin käytön jälkeen joka kerta. Tänne pysyy myöskin hyvänä ja rasvailenta aina silloin, että pesen joka käytön jälkeen. Siinä menee aina hetken aikaa. Mutta nyt mä pistän ehkä molemmat kädet rattiin, mä pysyn tiellä. Katsotaan sitten, miten mä vielä kotona sitten kuvailen tähän videolle. Pääsin nyt kotiin. Vihdosta viimein. Kello alkaa olemaan 8:30. Tai onkin jo 8:30. Tää on hirveän liukas piha. Katsotaan, kun meidän koira on yleensä hieman innoissaan, kun mä tulen kotiin. No heippa, koiruli! Heippa! Heippa! Mitä? Oliko ikävä? Oliko? Niinkö? Oliko kauhea ikävä? Kauhea ikävä? Oliko? Voi ei. Niin. Pienellä koiralla on ollut hirmuinen ikävä. Onko? Niin. Rauhoitutko jo? Ai heti pitää leikkiä. Annako sille kyytiä? Annakko? Nyt on iltapalan aika. Tää on ihan mun bravuuri. Mä teen ruisleivän päälle, tai siis ruisleipäpizzaa.
missä on tonnikalaa ja aurajuustoa ja sitten ananasta. Ja kunnolla juustoa päällä. Ja ruokalla nyt edessä mulla on sellainen tapa, mä yleensä katon telkkaria. Mulla on tässä heti sängyn vieressä telkkari, mä yleensä lätkäsen koneen kiinni ja mä katon Netflixin kautta. Kaikkea tällä hetkellä mä katon Bonesia läpi. Se on sarja, mitä mä oon aikaisemmin katsonut. Ja odottelen, että tulisi noihin Elementariin ja muihin sarjoihin vähän jatkoa, mutta ei ole vielä näkynyt. Mutta nyt pitää alkaa syömään ennen kuin tuohon ruoka jäähtyy. Niin, kello on 10:30. Se katsellut muutaman jakson Bonesia ja nyt mä sitä ajattelin pikkuhiljaa, että voisi ruveta ehkä nukkuun, että herää ihmisten aikoihin aamulla. Huomenna on Denillä maastoilupäivä. Ja varmaan kävelykoneessakin sitten huomenna taas. Tänään ei ollut kävelykoneessa, kun oli estevalmennuspäivä, niin silloin se ei ole ollut, mutta muuten on ollut joka päivä. Ja läskit on alkanut sulaa. Enkä mulla sitten kummempaa. Meillä on täällä hyvin väsynyt pieni koira myös sängyssä. Ei muuta kuin toivottavasti tykkäsitte tästä videosta ja kiva kun katoitte ja hyvää yötä.